Joo, nyt sitten voitais testata tällaista toista Angry Birds Lagoon. Tässä on tällainen possun kuva ja omenan ja päärynän makuinen virvoitusjuoma. Kuulostaa hyvältä, mutta maistetaan. Minkähän väristä? Tuollaista vihreetä. Hieno väri ainakin. Sielläkin joku Angry Birds maistelija. Tää on aika hyvän makuinen. Varmaan ehkä paras kaikista näistä 4, mitä ne on tullut myyntiin. Niin paras. Maistuu tosiaan omenalle ja päärynälle niin kuin pitääkin. Mutta hinnasta pitää vähän rokottaa, vaikka onkin suosittu merkki. Mutta Olvin tekemään kuitenkin. Ja jos sellainen siinä 20 senttiä halvempaa olisi, niin se olisi aika sopiva. Mutta 3,5/5. Jos ei enemmänkin, mutta mennään nyt tällä kertaa. Moro!